Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Patrik, paljon onnea vaan. Venga, ahora sopla, sopla. Sopla fuerte. Otra vez. Puhalla ensin, nyt saa puhaltaa. Nyt saa puhaltaa. Oikein kovaa. Sopla, sopla, venga. Patrik. Kohta saa. Laitetaan tää tähän takapiin. Puhalla ensin. Puhalla. Nyt lähtee. Puolas. Hyvä, vielä. Hienosti puhallettu. Patrik, sä sanot hyvä ukki, niin mä sanon hyvä Patrik. Mä kun saan ilmapallon puhallettua, niin hyvä ukki. Mummi laittaa ne vielä palamaan nyt, niin ne voi siinä